saisi. No niin, nyt me ollaan nyt livenä. Miten tää tekee, niin kuin, näyttää, kun mulla olisi ihan hirveästi meikkiä. Ja mä olisin, siinä on outo mutta onhan mä tommonen. tää Eikö ruskea, kun mä Dubais asun. Niin. No. Siinä on, kato, sulla on toi lippa tulee tuohon, se varjostaa. No voi niin olla. Sen takia se tekee olla. sen ton. Nyt mä laitan hanskan käteen, niin mä pystyn pitämään. Tästä niin kuin näkyy, mä oon vähän huono käyttää tätä, mutta tästä niin kuin aina näkyy, kun joku tulee Joo. tähän mukaan. Että odotellaan nyt. Joo, ei meidän nyt tarvitse tässä riahua mihinkään. Voidaan katsella kaunista. Voidaan katsella, näytetään nyt teille, ketkä katsoo tämän sitten jälkeenpäin. Me ollaan siis me ollaan Lauttasaaressa, missä Marjo asuu. Marjo saa kohta esitellä itsensä, jos tänne tulisi nyt pari ihmistä linjoille livenä. Vähän nää joulun välipäivät tällaisia. Ihmisillä on vähän menoa. Ja onpas täällä kaunista. Jotenkin nyt se, että kauneus ei näyttäisi. No niin, mutta eri lailla kaunista. Jotenkin se nyt ei vaan välity ehkä tässä videossa niin paljon kuin meidän silmien kautta. No suurin osa nyt varmaan on Suomessa ja kärsii näistä samoista olosuhteista tällä Lotta, hetkellä. moi! Lotta on mukana. Lotta, me odotellaan vielä hetki. Tuleeko muutama muu livenä mukaan? Mä tuun näyttää tänne vaan. Meriveden tila. Joo, varmaan aika kylmä. Mutta siis onko se ollut edes jäässä vielä? Niin kuin tässä Ei. Onko järvet ollut jäässä? Ei oikeastaan. On täällä kyllä kaunista, vaikka onkin harmaata. Niin. Nyt järvet on ollut vähän Ai jäässä. siis ollaan Seurasaaresta. No niin, ei ole kaukana. Samat olosuhteet. Lotta, oot sä kävelemässä? Tänään on ihan hyvä kävelysää itse asiassa. Tässä ei niinku, jossain vaiheessa ollut sellaisia, jossakin liveiset ei vaan siis jengi pysty kävelemään, kun tulee lunta. Niin. Joo, nyt on vaakatasossa. Ja... Vähän äsken tuli semmoista pientä, mä ajattelin, että rupeeko sataa, mutta ei ainakaan mitään. No kun tuolla Espoon puolella, kun mä kävelin, niin tuli siis muutama rae mun niskavat. Ei. Ei. On tää nättiä. Mä menen täällä nyt siis... koiran kanssa kävelyllä. Kiva. Mä menen täällä nyt niinku Marjon hanskat kädessä. Moi Maria. Ja tosiaan samat vaatteet on ollut päällä 3 päivää. Tänään saan ehkä matkalla, onko sitten huomenna lähdetään. Mutta saanpa sitten ainakin joululahjat. Niin. Nythän on vielä joulun aika, että tässä on ihan hyvin loppiaiseen asti aikaa voi jakaa lahjoja. Joo, niin justiin. Kello on nyt 11.28. 2 minuuttia. 2 minuuttia. Maria, oot sä kävelyllä? Lähdetäänkö me niinku kävelemään sillä hiljaa? Niinku... Mennään tonne suuntaan. Tonne suuntaan, okei. Joo, maksimoidaan tää valon määrä nyt tässä hetki. Moikka, moikka Virpi. 2 minuutin päässä. Joo. Sä voit esitellä. Älä kävele kauhean kovaa. No ei. Mä yritän. Sitten mä kävelin aiemmin tänään mun äidin kanssa. Se kävelee niin kovaa. Siis oikeesti se on niin pieni. Ja niinkö se on silleen lyhyt? Se on mua 10 senttiä lyhyempi. Ja se vetää siis aivan järkyttävää tahtia. Kunnon teräsmimmi. Moi Henna. Kertokaa tekin, ootteko te kävelyllä? Me ollaan siis Lauttasaaressa tällä hetkellä. Tuon pienen sillan. Okei. Mä näytän teille, ketkä ei vielä ollut. Niin Joensuusta, joo. Oot sä Henna kävelyllä? Onko lunta? Täällä ei ole siis selvästi. No ei. Joensuussa luulisi olevan lunta. Niin, en tiedä, kun se pyyhkäsi se semmonen lämpö tästä. En lähtee kohta kävelemään. Itse asiassa mä tein mun äidin kanssa tänään videon, minkä mä sitten pistän niinku, seuraavan kuukauden ryhmään julkaisen. Niin, siis mun äiti on asunut lapsuudessaan Joensuussa. Ja mä en tiennyt tätä. Mä sain tän selville haastattelemalla häntä kävelykuningattariin. Moi Elina! Vähän pakkasta ja liukasta ja vähän lunta. No niin, sentään vähän. Joo. Nyt on kello tasan 11.30. Noniin.
Ja kun ollaan suomalaisia, niin ollaan säntillisiä. Eli mä kävelen täällä tosiaan Lauttasaaressa. Elina kohta kävelylle kanssa, joo. Voi ei, kuumepotilaan ruokkiminen. Ärsyttävää tähän aikaan vuodesta. Aina on kipeitä lapsia. Eli kävelään tosiaan täällä Marion kanssa. Marjo Helman. Hei! Me ollaan oltu Marion kanssa kavereita varmaan montako vuotta? 15? Ei nyt ehkä. Ei, kun oli, milloin meillä oli se blogi? Blogi oli joskus. Mulla oli jo silloin Maija. Matilda oli ihan pieni. Niin just, ja Maija oli ihan pieni. Ja Matilda on nyt 15. Maija on niin 14, eli sitten joku reilu 10 vuotta. Jotain, joo. vuotta. Joo. Joo, kyllä. Joo. Ollaan tunnettu ja tutustuttiin siis, kun oli blogiajat. Mulla oli silloin blogi ja Marjolla oli blogi. Ja silloin sitä jotenkin vaan tutustuttiin niiden kautta. Niin. Ja sitten kun te olitte siellä Ranskassa ja me oltiin Ranskassa. Ai niin, niin joo. Sitten tavattiin siellä, eikö ollut? Niinhän se oli. Ekan kerran. Niin taisi olla, juu. Joo. Marjo, kerrot sä vähän nyt kaikille? Kuraa. Ei se mitään. Se pitää vähän ohjaa. Mulla on hyvät saappaat. Puhelinta, että sä kaadu. Kerrot sä vähän, moi Elina, kerrot sä Marjo vähän kaikille, että kuka sä oot, mitä sä teet? No joo, eli siis mä asun täällä Lauttasaaressa, eteläisessä Helsingissä ja mä oon itse asiassa kotoisin Valkeakoskelta, että jos on sieltä Tampereen suunnalta. Sullakin on tämä salainen Tampereen menneisyys. Kyllä. Joo. Ei ole yhtään salainen, mä oon nyt hyvin ylpeä. Joo. Mä synnyin Tampereella. Just näin. No, mä oon syntynyt Valkeakoskella, 30 kilsaa siitä Tampereista etelään. Ja mä oon asunut Helsingissä nyt vuodesta 2004 ehkä. Eli 20 vuotta. Ja sitä ennen olin Lontoossa 10 vuotta. Ja me ei kyllä Minnankaan itse asiassa ikinä törmättiin Lontoossa, mikä on hassua. Mutta oltiin samaan aikaan siellä. Ja nykyisin mulla on oma yritys. Mä olen viestinnän ja kommunikaation valmentaja ja konsultti. Ja mun asiakkaat on aika lailla jakautuu vähän niin kuin kahtia. Eli mulla on nämä coaching-asiakkaat, joita mä autan esimerkiksi esiintymään, presentoimaan, viestimään, olemaan itsevarmempia ja autenttisia omia itseään aina siinä johtamistilanteessa ja myöskin muussa elämässä. Ja sitten toinen puoli on se viestintä, missä mä otan sitten yrityksiä esimerkiksi paketoimaan niiden viestin ja saamaan medianäkyvyyttä, kansainvälistä näkyvyyttä ja näin poispäin. Eli tää on niin kuin kaksijakoinen yritystoiminta, mitä mä teen. Ja tausta vie sen verran, että mä oon taustaltani uutistoimittaja. Mä olin Maikkarilla aikoinaan uutisissa töissä, sitä ennen Nelosella, kun siellä oli vielä uutiset. Löytyykö jostain jotain vanhoja klippejä? Siis nyt on, kuulkaas. Tää on ihan koominen, mutta jostain syystä YouTubessa, kun siellä on niitä shortseja, moi Johanna. Niin YouTubessa nyt on trendannut sellainen video, missä Borat, siis muistatte Borat? Muistan. Mä haastattelin Borattia Lontoossa. Ja ja siis jostain syystä Oliko Boratilla ne Borat-vaatteet päällä? Oli, siis oli in character. Ai! Ja se oli ehkä koomisin haastattelu, minkä mä oon ikinä tehnyt. Niin se on nyt trendannut YouTubessa. Ja niin jotkut vanhat asiakkaat laittaa viestiä jostain ympäri maailmaa, että really? Is this you? Tulee tällainen, että yes it is. Eli ai, siellä on, se on Borat ja Finnish TV, joku tämmöinen. Niin sillä löytyy. No niin. Se on hyvin sellainen rakeinen vuoden 2008 semmoinen niinku formaatti. Mutta anyway, se on kiva. Ja näitä löytyy. Mutta siis joo, uutisissa olin viihdetoimituksessa myöskin, viihdeuutisia tein. Hence Borat-haastattelu. Ja sit mä oon saanut koulutuksen teatteriin. Eli musta piti tulla näyttelijä ja opiskelin Lontoossa silloin teatteria ja näyttelemistä. Ja sieltä sitten uutistoimitukseen ja viestintätoimistoihin ja sitten lopulta nyt sitten perustaan tämän oman firman, mikä mulla on ollut 4 vuotta. Joo, siinä se. Eli Marjolla ei ole esiintymispelkoja. Voidaan sanoa tää niinku aika varmuudella. Ei, kyllä mulla on. Onko? On. Kyllä mua jännittää. Mä oon tosi kova jännittäjä. Etkä oo? Olen, kyllä. Siis koska kun mä kerroin teille siitä mun esiintymispeloista, niin Marjo on sitten
se Marjo, kehen mä kerroin siitä, mä siis puhuin susta siinä mun livessä ja sanoin, että mä otin sit yhteyttä ja päätin, että nyt tää loppuu. Että mun on pakko niinku tehdä asian eteen jotain. Että otin Marjon yhteyttä, että mitä tehdään, ja Marja sanoi, että ei muu auta. Moi Katja! Että ei muu auta, kun vaan ottaa, mikä se sanotaan, härkää sarvista kiinni ja tekemällä se vaan niinku, ne pelot niinku lähtee. Mm-hmm. Mutta ihan ensimmäisenä mä sanoisin, että jännittäminenhän ei ole huono juttu. Että siinä me jo lähdetään ensimmäistä kertaa vähän vikaan, kun me tuomitaan se jännitys. Että me ajatellaan, että oh my god, nyt mä jännitän, miksi mä jännitän, ärsyttävää tää jännitys. Että sä rupeat heti jo dissaan ittees siinä, että perkele kun mua jännittää, mä en saisi jännittää, miksi mua jännittää. Jännittäminen on hyvä asia. Okay. Jännittäminen tarkoittaa sitä, että ensinnäkin sä välität siitä tilanteesta, missä sä oot. Okei. Jos ei välittäisi yhtään, niin kyllähän me tiedetään. Jos sä menet tilanteeseen, mikä se ei kiinnosta. Näin. Niin ethän sä silloin, sillä ei ole jännitystä, ei ole mitään intensiteettiä. Totta. Niin. Mutta sitten kun sä jännität vähän, niin sä tiedät, se kertoo jo se tunne sulle, että tämä tilanne on mulle tärkeä. Mä haluan onnistua tässä tilanteessa. Ja Make se jo sense. sinänsä on hyvä tiedostaa, että ei ole mitään syytä tuomita sitä jännittämistä sille, että ei saisi jännittää. Miksi ei? Se on hyvä juttu. Se kertoo sulle itsellesi, että sä välität siitä, sä haluat onnistua. Se on jo ensimmäinen asia. Sitten toisekseen... Mutta yksi pikkuinen tällainen välikysymys. Joo. Kun mulla esimerkiksi oli tää tällainen tilanne, mistä tää niinku lähti mulla käyntiin se, että tälleen 47V:nä vihdoin aion tehdä asian eteen jotain. Moi Kristiina. Ja se tilanne oli tosiaan sellainen, että siis mua jännitti niin paljon, että mä en pystynyt niinku puhumaan. Joo. Tai niinku edes hymyilemään. Että mä olin ihan sellaisessa sumeessa tilassa. Mennään tähän kohtaan. Okay. Mutta tässä on niin kuin ensin tämä taustoitus siihen, että jännittämistä ei kannata jännittää. Okei. Älä jännitä jännittämistä. Apua. Eli jännittäminen sinänsä on hyvä juttu. Toisekseen, jos et sä vielä usko niin sitten se on vielä, että jännittämisessä on kyse siitä, että sun kroppa valmistaa sua johonkin tilanteeseen, jossa sun pitää toimia maksimaalisella tavalla. Okei. Eli jännittämisessä alkaa erittyä erilaisia hormoneja, joiden tehtävänä on varmistaa se, että sä oot hereillä. Jos jotain yllättävää tapahtuu, sä oot hereillä, sä pystyt reagoimaan, sun aivot toimii nopeammin. Että sä oot niinku alert, niin kuin englanniksi sanotaan. Jolloin se jo sinänsä edesauttaa onnistumista siinä tilanteessa, koska sulle tulee näitä ystävällisiä hormoneja, jotka auttaa sua siinä tilanteessa. Niin tässä on niinku kaksi syytä, miksi jännittäminen on hyvä. Eli se, että se kertoo sulle, että sä välität, sä haluat onnistua, jolloin sä voit jo itselle sanoa, että jes, tämä on mulle tärkeä juttu, mä haluan onnistua. Ei ole mitään sitä dissata sitä jännittämistä tai itteensä, että kun jännittää. Toinen on se, että jännittäminen valmistaa sut siihen tilanteeseen. Että tapahtuu mitä tahansa, niin sä oot maksimaalisesti hereillä ja sä pystyt reagoimaan nopeasti. Sen jännittämisen tehtävä on tavallaan valmistaa sut johonkin yllättävään. Joo, make sense. Joo. Ja nyt sitten, jos me ruvetaan hirveästi niin kertoa, että tätä ei saisi tapahtua, niin se on vähän niin kuin ajaisi metrolla päin seinään. Koska se kroppa, kaikki hormonit, kaikki toimii sen ja jyllää silleen, että jännittää. Tulee vähän sen hermostunut, syke on tiheä ja pupillit laajenee ja ääni värisee. Tunnistan. Ei saa kunnolla henkeä, koska siis näin vähän hengästynyt. Ja nyt kun me sitten yritetään sanoa itsellemme, että ei, lopeta, älä jännitä. Niin sä tuhoat sen kaiken, mihin kroppa on sua valmistanut, kun sä yrität ajaa se vähän niin kuin päin seinää metrolla, että lopeta jännittäminen. Kun sen sijaan, ja sä tiedät sen, että jos sä vaikka sanot jollekin, että nyt vaan lopetat kaiken sokerin, kaiken viljan, nyt vaan lopetat kaiken syömisen. Et vaan syö. Sehän ja mitä se ihminen hyvin. tekee? Sehän haluaa vielä syödä enemmän sitä lisää. Joo, nimenomaan. Tai se syö salaa. Joo. Joo. Niin tässä on niinku sama juttu. Moi Petra, moi Eeva, moi Teija. Jos lopettaa sen jännittämisen, sen naturaalin reaktion, mikä sillä kropalla on uuteen tilanteeseen, niin sä menet seinään. Sä menet ihan lukkoon. Sä unohdat, mitä piti sanoa. Moni meistä tietää, kun presentoi esiintyy yhtäkkiä, tulee sinne blackout. Oh my god, mä en muista mitä mun piti sanoa. Niin se on usein just siitä, että me yritetään taistella sitä vastaan, kun sen sijaan meidän pitäisi osata innostua.
Okei. Eli meidän pitäisi osata ottaa kaikki irti siitä jännittämisestä. Sen sijaan, että me yritetään taistella sitä vastaan, että ei, olepa tyhmä kun jännittää. Vaan että meidän kannattaa ottaa se käsittelyyn niin, että mä olen tilanteessa, josta mä välitän. Mä haluan onnistua tässä tilanteessa. Mun koko kroppa, kaikki aivot on valmistaa mua tähän tilanteeseen. Mä olen itse valmistautunut, mä olen valmistellut tämän esityksen tai tämän presentaation, missä nyt ollaan. Ja tää on tärkeetä. Ja mä oon valmistautunut jollain tavalla. Ja nyt sitten, miksi on syytä olla innostunut? Mun on syytä olla innostunut tästä tilanteesta. Eli sä käännät sen jännittämisen, sen negatiivisen, ei saa jännittää, hirveä tilanne, pelottaa. Käännätkin sen siihen, että miksi on syytä olla innostunut. Eli sä niin sanot itsellesi oikeastaan siinä hetkessä, että hei, että tää on hyvä juttu, mua jännittää, kun mä oon niin innostunut tästä. Niin. Mä saan kertoa näille mun asiakkaille tästä fantastisesta jutusta. Mä saan mun firmalle esitellä sen asian, mitä mä oon valmistellut tässä pitkään. Mä pääsen puhumaan tälle mahtavalle yleisölle. Mä saan ensimmäistä kertaa olla semmoisessa tilanteessa, että ihmiset kuuntelee mua. Mä saan oikeasti tehdä ensimmäistä kertaa jonkun jutun, mitä mä en ole ikinä tehnyt. Mä ylitän itseni. Eli on monia syitä, minkä takia kannattaa olla innostunut siitä. Ja siis tästä tulee heti mieleen hyvinvointijuttu. Joo. Eli siis niinhän se on, mitä mä tosi monesti olen sanonut. Eli se muutos ei tule ikinä onnistumaan, jos se lähtee väärässä paikassa, jos se lähtee just siitä rankasusta. Just niin. Et nyt mä en enää ikinä syö sokeria. Just niin. Nyt mä en enää voi sinä hölmö sinä, kun taas menit lankeamaan. Nimenomaan. Niin se muutos ei ikinä ole pysyvä. Juuri näin. Mutta sitten kun se lähteekin siitä, että hitto mä saan pitää itsestäni hyvää huolta. Yes. Mä saan tää ainoa keho, mikä mulla on annettu. Mä saan pitää siitä tosi hyvää huolta. Joten se tulee palvelemaan mua mun loppuelämän ajan. Mä tuun elää hyvin, mä oon onnellisempi, mä oon energisempi. Silloin se tulee onnistumaan. No niin, hyvä, juuri näin. Nyt sä vedät hienosti tämän yhteen tähän. Eli siis jännittämisessä on juuri kyse tästä samasta, että sen sijaan, että me rangaistaan ja tuomitaan itsemme sen takia, että jännittää, voi ei. Hei, newsflash, kaikki jännittää, kaikki esiintyjät jännittää. Beyoncé jännittää hirveästi, Bruce Springsteen on sanonut, että sitä jännittää niin paljon, että se oksentaa. Oletko varma, että Beyoncé jännittää? Jännittää, kyllä. Hän jännittää, Lady Gaga jännittää. Siis moi Sari, moi Anna-Maria. Voisi kuvitella, no eihän ne nyt jännitä, että ne menee rutiinilla vaan. Mutta Beyoncékin on sanonut, että jos menee rutiinilla vaan, niin tulee löysä esitys ja hän inhoaa sellaista. Okay. Niin hän oikein lietsoo itsensä sen, että nyt hän haluaa jostain jännityksen. Hän miettii, että olisiko vaikka Madonna yleisössä tai jotain sellaista, että on tietysti syytä jännittää. Koska esiintyjät tietää, että jännitys kuuluu asiaan. Että meillä pitää olla ne hormonit, jotka pitää meidät hereillä. Joo. Ja jos ei sitä ole, niin silloin se esiintyminen on löysää, se on innotonta. Ja silloin kun se esiintyminen on innotonta ja semmoista vähän vetelää, niin kukaan ei innostu. Yleisö ei innostu siitä. Totta. Et sä saa niitä sun puolelle sellaisella esiintymisellä. Niin sen takia esiintyjät oikein haluaa, että tulispa vähän jännitystä. Joo. Joo. Me ollaan muuten nyt jotenkin eksytty johonkin metsään. Eikä olla. Eikö? Okei. Kävi nimittäin mulla viime livessä niin, että siis mä eksyin. Kun mä en katsonut, mihin mä olin menossa, siis Dubais Business Space, ja päädyin kävelemään niin kuin elämäni pisimmän lenkin. Tää on ihan safe space tästä. Okay. Minna johonkin metsään. Kyllä. Mun pitää tästä ihan, täällä on näitä vähän tätä kättä, hei. Vähän niin kuin veri kiertämään. Joo. Haluatko, että mä tuun toiselle puolelle? Ei, kun mä en oikein osaa ollenkaan pitää täällä vasemmalla. Mä oon okei. Kyllä mä jaksan. Tää on hyvää treeniä. Mutta siis mäkin voin pitää sitä, jos sä haluat. Katsotaan. Kyllä tässä vielä hetki menee. Kato nyt vähän eteen, että Joo, mä katson vähän eteen. Joo, eli tässä oli nämä niin perusteet jännittämisestä. Joo. Jolloin itse asiassa me voidaan sanoa, että jännittäminen ja innostuminen on sama asia. Mä tykkään tosta. Koska kun sä innostut, jos sä ajattelet vaikka, että sä lähdet jonnekin matkalle, sä oot lähdössä jonnekin Malediiveille, että jonnekin, jos sä oot aikaisemmin ollut, niin miettikää sitä innostusta, mikä on sille, että voi vitsit, sä pääset ehkä niinku ensimmäistä kertaa tommoseen paikkaan, tai sä oot noissa häämatkalla, tai joku tämmöinen. Joo. Ja sä oot niin innoissasi. Ja sama on silloin, kun on rakastunut. Eli kun sä oot rakastunut, niin on ne samat jutut. Muistatte varmaan, jos olet joskus ollut rakastunut. Muistaakseni. Että miltä se tuntuu, kun pääsee kohtaan sen tyypin taas. Ja pulssi tihentyy, eikä niin? Joo. Näin. Ääni alkaa väristä. Hikoilee, pupillit laajenee. Hermostunut ollut tuntuu, että ei saa oikein henkeä, perhosia vatsassa. Joo. Ja ne on ne samat tunteet, mitä tulee, kun jännittää. Niin, make sense. Ihan samat. Joo. Jolloin se innostuminen
being excited on ihan sama asia kuin jännittäminen. Mutta sitten me ihmiset käännämme nämä niin, että tämä toinen jännittäminen on paha asia, negatiivinen. Ja tämä toinen jännittäminen on ihana. Mahtava juttu. Siitä voi olla innoissaan. Eli kaikessa ero on vaan se, että miten me tulkitaan nämä samat fyysiset reaktiot meidän aivoissa. Miten me tulkitaan ne. Onko tämä hyvä juttu vai onko tämä huono juttu? Make sense. Jolloin sä voit kääntää sen niin sanotun huonon jutun hyväksi. Olemalla innostunut. Ajattelemaan just samalla lailla, että sä olisit menossa tapaan jotain rakasta. että niin kuin, sä oot rakastunut siihen yleisöön tai jotain, että sulla tulee sanoa, että vitsi miten mahtavaa, mulla on mahdollisuus nyt tehdä jotain aivan upeaa, mä pääsin kohtaan nämä ihmiset. Joo, eli siis jännittäminen ja innostuminen on sama asia, jolloin sä voit ajatella sen toisin. Mä tykkään tästä. Mä aion miettiä. Tätä seuraavan kerran, kun mulla tulee toi tilanne, niin mä aion pitää sun sanat mun mielessä. Niin. Ja siis ihan oikeasti kannattaa. Mähän jännitän. Mä aloitin sillä, että mä jännitän. Mä rakastan sitä jännittämisen tunnetta nykyään. Mä oon ollut paljon teatterilavalla ja mulla silloin se jännittäminen, mulla ei ollut näitä kaikkia työkaluja vielä silloin. Ja mulla on käynyt just se klassinen. Eli tää maailman kamalin blackout. Ja kun sä oot teatterilavalle ja sit muista mitä pitää sanoa, niin se, siis mä en tiedä, onko kukaan ollut sellaisessa tilanteessa, mutta se häpeän tunne ja se tunne, mikä tulee, kun tuntuu, että sä valahtaisit sinne niin kuin näyttämöön, sinne jonnekin mustaan luolaan ja hetkeksi kaikki pimenee ja sä tiedät, että kaikki tuijottaa sua ja sitten on silleen, että ihan semmonen, että please kill me now. No, se on siis tapahtunut. Eli se pahin, mitä ihmiset pelkää, on tapahtunut mulle. Mutta sitten mulla oli niin ihana kanssanäyttelijä, joka oli hereillä. Ja hän syötti mulle mun repliikin. Ja mä pääsin sitten, jotenkin mä niinku heräsin siitä ja sitten mä pääsin kiinni siihen juttuun. Mutta se oli ihan hirveä tilanne. Ja se häpeän tunne on hurja ja sitten se kestää aika kauan sen jälkeen vielä se häpeän tunne. Joo, no mä ajattelin, mutta onneksi siis yleisössä oli tuttuja ja ne oli hädintuskin huomannut, että mitä ne tapahtuu. Okei. Eli tässä muistetaan myös, että jos tulee blackout eikä muista mitä sanoo, niin yleensä ihmisethän ei tiedä mitä sun piti sanoa. Eihän ne tiedä, pitikö tässä olla 30 sekunnin tauko, 5 sekunnin tauko, minuutin tauko. Totta. Ne ei tiedä. Että jos et sä niin näytä sitä, oh my god, mä en muista mitä niin, ihmiset ei tiedä. Ne vaan ajattelee, että tässä oli harkittu tauko. Tässä tämän hahmon kuuluikin olla hiljaa hetken. Ei ihmiset ollut huomannut, että mulla oli tullut blackout, vaikka tuli ihan hirveä. Onneksi kanssanäyttelijä tiesi, koska se tiesi, että se ei kuulunut siihen skriptiin. Niin. Hiljaisuus. No, mutta siis tästä mä opin sen, että mä tein sen klassisen virheen just ennen tätä. Tää oli mun ensimmäinen repliikki siinä näytelmässä. Eli mä menen lavalle, sit mä hallasin sitä kanssanäyttelijää, mä olin tulossa, en muista nyt enää mikä se tilanne oli, mutta sen jälkeen mun piti sanoa jotain. Ja sit mä olin silleen, että mä en muista mun ensimmäistä lainia, mä en muista. Ja arvatkaa mitä mä olin tehnyt just ennen sitä. Mä oon ollut aina huono muistaa repliikkejä. Joo. Ja just ennen tätä kyseistä tilannetta mä olin mennyt siellä lavan takana, verhon takana, sitä skriptiä läpi tällainen. Mikä oli se viides siinä, kun se Elisabeth tulee sieltä. Sitten mä sanon sille jotain. Mikä se oli? Mä olin tarkistellut niitä mun laineja, niitä mun repliikkejä siellä. Ja sit mun pitikin mennä lavalle. Niin mä muistin tietenkin se 5. ja kaikki ne muut, mutta en enää sitä ekaa. Eli silloin aina mä sanon mun asiakkaille sellaisen vinkin, että kun mä oon menossa esiintyyn, niin siinä kohtaa ei enää muistella, että mikäs mulla oli se sana siellä slaidilla? 3. Mitä mun piti sanoa muuten siinä kohtaa, kun mä pidän sen tauon ja sit mun piti kysyä yleisöltä joltain, mitähän se on. Me mennään ihan lukkoon, jos me just ennen esitystä tai puheenvuoroa ruvetaan vielä käymään läpi sitä meidän esitystä. Et eihän tennispelaajatkaan just ennen, kun ne menee kentälle jollekin Grand Slamiin, niin eihän ne nyt enää ole siellä 5 minuuttia ennen niin kuin hakkaamassa. Mitenkäs syötettiin? Ootas nyt, mitenkäs se syöttö nyt lähtikään? Vaan ne luottaa siihen, että mä oon treenannut, mä tiedän miten syöttää. Se tulee sieltä. Se tulee sieltä. Nyt mä vaan niin kuin enjoy the occasion. Mä pääsen esiintymään, eli pääsen pelaamaan tänne Grand Slamiin. Ne kuuntelee ehkä musiikkia.
monesti näkee urheilijat, niillä on nämä headphonesit päällä. Joo. Eli ennen suoritusta ne keskittyy johonkin muuhun. Ne kuuntelee äänikirjoja, siis joku missä ne pääsee niinku pois siitä itsensä miettimisestä. Joo. Koska sen takia me mennään lukkoon, kun me ollaan niin minä. Minun repliikkini, minun esitykseni. Mitähän minun nyt pitäisi sanoa tässä ja miltä minä nyt näytän, kun minä menen tuolle lavalle. Ja siinä me mennään lukkoon. Joo. Et jos me taas ajatellaan niin, että hei mä oon tehnyt kaiken tarpeellisen, mä oon valmistautunut. Mä oon tehnyt sen, mitä mä ehdin tässä kohtaa tekemään. Ja sen nyt pitää riittää. Ja sit se on niistä muista tilanne. Kiinni. Se on niinku niille muille. Sä et esiinny itselle, sä esiinnyt muille. Nimenomaan. Ei ole vaan se yleisö. Mikä sun tehtävä esiintyjän aina on? Mikä se on? Viihdyttäjä. Viihdyttää. Luoda kokemus. Joo. Sun tehtävä on luoda kokemus niille ihmisille, jotka siellä on. Oot sä sit näyttelijä tai presentoija. Joo. Eli sun tehtävä on luoda se kokemus. Ja jos sä koko ajan keskityt siihen, että mikä mun laini oli ja mitä mun piti sanoa ja miltä mä nyt näytän, niin sehän on tosi itsekeskeistä. Se on sillä vaan, että tää on niinku minusta. Niin. Ei se esiintyminen ole sinusta, vaan sä annat lahjan sille yleisölle. Sä annat heille jotain, mitä he ei ole aikaisemmin tajunnut. Uuden ajatuksen, tunteen, puolesta tai vastaan. Oi mä oon samaa mieltä tai ei mä en ole samaa mieltä. Nämä on kaikki lahjoja. Sä annat heille jotain ajattelemisen arvoista, jotain, mitä he ei ole aikaisemmin ajatellut tai nähnyt tai kokenut. Ja se on se sun tehtävä. Ja silloin, jos sä jo käännät sen siinä samalla, kun sä mietit, miksi sun on syytä olla innostunut, niin ajattelet, että sä oot antamassa yleisölle lahjan. Niin silloin siitä tulee kaunis, Tuo on kiva ajatus. kaunis ajatus. Sä oot niinku valontuoja sille yleisölle. Sä annat heille lahjan ja he lähtee muuttuneena sieltä tilanteesta pois. Eli mä olen innostunut Niin. ja mä annan mun yleisölle Kyllä, lahjan. juuri näin. Mä haluaisin tästä nyt sit siirtyä. Se varmasti taas ihan... Kaikki liittyy kaikkeen. Kyllä, kaikki nimenomaan Niin liittyy tähän kaikkeen. itsensä pienentämiseen. Eli suomalaisten naisten kansantauti, jos näin saa sanoa, on varmasti muuallakin, mutta mun mielestä mä ainakin huomaan sitä tälleen, kun itse asunut ulkomailla ja sinäkin, niin jotenkin me suomalaiset naiset ollaan niin kamalan kilttejä ja sit aika usein meidän niin kuin, omalla kustannuksella, miten se sanotaan, niin kuin, että me kärsitään siitä meidän kiltteydestä. Muut hyötyy siitä ehkä meidän ympärillä, mutta me itse saatetaan kärsiä siitä, että me ei lähetä meidän unelmia kohti vaikka, koska me niin kuin pienennetään itse, niin eihän musta nyt ole tohon. Ja mullakin todellakin on näitä ajatuksia. Useinkin niin kuin yrittäjänä se on tällaista. Me puhuttiin Marian kanssa aiemmin justiinsa, että se on sellaista niin kuin emotionaalista vuoristorataa ja siinä saa tosissaan tehdä itsensä kanssa töitä, että ne itsensä pienentämisen ajatukset ei valtaa. Joo. Niin mitäs sulla olisi sanomista tästä itsensä pienentämisestä? Sulla on paljon sanomista aiheesta, mä tiedän. Joo, siis ihan alustuksena, kun mä perustin tämän mun yrityksen, niin mun ensimmäinen asia, mistä mä puhuin, tää oli siis korona oli just silloin alkanut 2020 keväällä. Ja mä olin lähtenyt viestintätoimistosta just siinä ennen koronaa. Ja päätin, että mä laitan firman pystyyn. Ja se johtoajatus oli siinä nimenomaan liittyy itsensä pienentämiseen. Koska mä olin käynyt itse semmoisen polun läpi, että mä olin havainnut tässä viimeisen 3-4 vuoden aikana, ennen kuin mä perustin sen yrityksen, että mä olin pienentänyt tosi paljon itseäni. Ja estänyt itseäni tekemästä niitä asioita, mitä mä halusin. Ja mä myös huomasin sitä niin kuin mun ympärillä. Että etenkin nuoret naiset niin yrityksissä niin niillä on hirveästi tietoa ja osaamista ja semmoisia niin kuin hidden talent. Semmoisia oikein niin kuin, että sä voit olla jonkun kanssa töissä 10 vuotta. Ja sitten yksi päivä se paljastaa, että se on tehnyt jotain, vaikka just näytellyt jossain lavalla tai ollut jossain musikaaleissa. Sä tiedät, mitä? Miksi sä saa mitään esiin ikinä missään? Miksi sä esiinny? Miksi sä pidä esiintymisvalmennuksia? Miksi sä puhut täällä? Miksi sä puhuja? En mä nyt niin hyvin osaa. Ei mä nyt niin hyvä oo. Niin justiin, se oli silloin, kato en mä enää. Siis tämmöstä näin. Ja mä olin silleen, what?
Siis herra jumala, me istutaan tämmöisten niinku talenttien päällä yrityksissä. Me ei vaan osata niinku... Ja nyt mä sanon yhden tärkeän asian. Me monesti ajatellaan, että... Mä ehkä haastan nyt tässä, koska me ajatellaan itse, että se yrityksen johto ei tajunnut, miten hyvä mä olin. Mutta meillä on Mut jos oikeasti sä oot tuotu ihan sitä esiin. rehellinen, niin se syy on niinku sinussa, koska sä et ole itse tuonut sitä esiin. Sä oot itse pitänyt kynttilää vakan alla, just näitä, ei se nyt ole relevanttia tässä. Ei siitä nyt tarvii enää puhua. Se oli silloin, en mä nyt niin hyvä ole. Jolloin ihan se pomo, voit tietää missä ne sun niinku kultaiset, ne kultamunat niin sanotusti on. Ei se osaa kaivaa niitä esiin, jos sä kerro jollekin, että hei, mulla on tällainen ja itse asiassa mä tykkään tehdä tällaista. Mä en niinkään tykkää tästä, mutta mä tykkään tästä ja mulla on historiaa tässä, että mä oon tehnyt näitä tosi paljon. Mä oon tässä tosi hyvä, tässä mä en välttämättä olekaan, tässä mä oon tosi innostunut, tästä not so much. Mutta kun me ei tehdä tätä. Ja mä olin just samanlainen, mä olin vaan, että lisää palkkaa, lisää vastuuta, hienompi titteli, menin. Enkä niinku miettinyt ollenkaan, että mikä mua innostaa, mistä mä oikeasti tykkään, Niin. missä mä voisin loistaa paremmin. Niin, mitkä on mun vahvuudet? Mitkä on ne niinku oikeasti ne jutut, missä mä pääsisin vielä enemmän tekemään niitä asioita, mitä mä haluan. Mutta kun ei. Mä en ollut itseni kanssa käynyt tätä keskustelua. Enkä mä ollut tietenkään kenenkään muunkaan kanssa käynyt tätä keskustelua. En esihenkilöiden enkä kenenkään. Ja sit siitä tulee turhautuminen. Miksi ei ne huomaa, miten hyvä mä oon? Ja semmoinen passiivisuus, Ja aggressiivisuus. sitten se vaan kasaantuu ja kasaantuu. Miksi toikin sai ton ylennyksen? Mä täällä pakeraan. Mä oon tehnyt ylitöitä. Toi saa ylennyksen. Se vasta tuli tänne. Miksi se sai ylennyksen? Ja tämmönen niinku katkeroituminen vaivas mua kanssa. Ja semmonen niinku yleisvitutus. Anteeksi, onko teillä lapsia siellä? Mutta niinku otti niin paljon pannuun aina joka päivä mennä töihin. Ja mä mietin, että miksi. Mulla oli hyvä palkka, mulla oli kivat työkaverit. Sitten kaikki oli niinku päällisin puolen kunnossa. Mutta joka päivä sit mulla oli migreenejä, ihan hirveästi migreenejä. Ja Keho kertoo aina, että joku on sit pieni. mä lihoin ja kaikki just nämä niinku klassiset. Että joku oli niinku vialla ja ei ole mitään vialla. Ei ole, nyt vaan pusketaan eteenpäin. Ja sitten yhtenä päivänä mun jalat meni alta töissä, mä pyörryin. Sitten mä jouduin sairaslomalle ja sitten lääkäri heti totesi, että sulla on burnout. Ei minulla mitään burnoutia Niin, että ole. eihän se burnout olisi mikään oikea juttu. Ei minulla ole ollut mitään oireita. Ja sitten rupesin kelailemaan. Oh my god, mulla on ollut just nämä kaikki, mitä aina sanotaan, että syke oli noussut, mä en saanut nukuttua, mä lihoin, mulla oli migreeni. Ja siis just nämä kaikki fyysiset oireet. No niin, ja nyt takaisin siihen itsensä pienentämiseen. Eli siis pahimmillaan itsensä pienentäminen voi johtaa tällaisiin oikeasti niin kuin fyysisiin oireisiin. Ja ensimmäisenä mä sanoisin siitä, että käännä katse itseen. Niin kuin itseen. Ihan silleen niin kuin rehellisesti. Että ootko sä tehnyt kaikkes sen eteen, että sä oot oikeasti kommunikoinut sekä itsellesi että muille. Mitä se on, mitä sä oikeasti haluat? Se voi olla vaikea, mutta me ei kuulla sitä, jos me koko ajan hössötetään eteenpäin ja mennään siellä just näin, läähätetään niiden titteliä ja sen rahan perässä. Ja raha on ihana asia, kaikki me rakastetaan sitä tietenkin, mä en sano sitä ollenkaan. Mutta se, että mä tarkoitan sitä, että meidän pitää kääntyä sisäänpäin ja olla rehellisiä meidän itsemme kanssa, että onko mä syyllistänyt muita siitä, että mä en ole siellä, missä mä haluaisin olla. Siis mä just kuuntelin sellaisen podcastin. Niin. Dr. Rangan Chatterjeen, Joo. eli siis Kyllä. live Better, whatever it is. Ja siinä hän puhui jonkun, mä en muista hänen nyt nimeä, vanhempi mies, joku hyvin fiksu ihminen. Ja he puhuivat nimenomaan just tästä niin kuin vastuusta. Eli niin kuin siitä, että mikä rooli meillä on siinä meidän omassa elämässä. Että kun niin monesti me ajatellaan, että no asiat vaan tapahtuu meille. Ja että just, että vaikka ollaan jossain työpaikassa, missä ehkä oikeasti on semmoinen pomo, kuka ei ehkä oikeasti ole kovin ihana ihminen ja ei halua nähdä kenenkään talentteja, koska ehkä heillä on he on heidän oman itsensä kanssa työstämistä, että he ei kestä, että he on kateellisia, mitä ikinä se onkaan.
Ne on kanssa ihmisiä. Ne on kanssa ihmisiä. Mutta kuitenkin jossakin vaiheessa sitä ketjua, tapahtumaketjua, että sä oot päätynyt siihen tilanteeseen, että sä oot siinä työpaikassa, missä sulla on se pomo. Niin. Kyllä ne on ne sun valinnat, mitkä on johtanut sut sinne. Mutta se on aika vaikeeta katsoa sitä. Peiliin rehellisesti. Joo, nimenomaan. Musta on hyvä se Taylor Swiftin biisi. Niin on, juuri näin. Mä käytän sitä usein. Että It's me. Anti-hero. Joo. Joo, että I'm the problem, it's me. Joo. Sitten, että pitää katsoa peiliin. Ja sehän juuri näin on. Niin, mulle tää tuli tämmöisenä niinku, siis se tuli pakosta, koska mä jouduin olemaan himassa yksin muutaman viikon. Ja silloin kun mä olin sillä sairaslomalla ja sit mä olin, että ei jumalauti, eihän tää voi niinku jatkuu näin. Että mitä ihmettä, miten mulla, mä oon menestynyt, mulla on mennyt hyvin, miten mulla voi olla burnout? Ja ensin se oli sitä itsensä syyllistämistä. Ja sitten mä rupesin kirjoittamaan paljon ja mä rupesin miettimään, onko musta niinku mitään hyvää. Siis onko mä niinku missään hyvä? Onko mä tehnyt vain epäonnistuneita valintoja? Mutta tämähän se polku on, että sitten rupeaa niinku... Ja sitten mä huomasin, että voi helvetti sentään, mähän on tehnyt kaikenlaista hienoa. Mitä? Ai totakin mä oon tehnyt. Suorat haastattelut. Oh my god, mähän on tehnyt kaikenlaista. Mitä hemmettiä? En oo kertonut kellekään. Oh my god, näistähän mä nautin. Miksi mä valmenna ihmisiä, kun kertoo sellaisen, mistä mä nautin? Miksi mä en puhu enemmän? Miksi mä käyn puhumassa, pitämässä luentoja? Mä nautin siitä. Ja sitten mä yhtäkkiä huomasin, että holy moly, eihän mä oo kertonut kellekään näistä asioista. Enkä mä oon muistanut niitä itse. Ja jos en mä muista niitä itse, niin mä voi myöskään kertoa kellekään muulle. Ja sitten alkoi yhtäkkiä sellainen niin kuin lamppu syttyä, että hetkinen, mä olen vastuussa. Mun pitää itse nostaa nostaa se kynttilä sieltä vakan alta. Ja sitten mulle tuli semmoinen ihana ajatus, että mä voin opettaa muille tekemään sen saman. Koska on paljon ihmisiä, jotka ei jostain syystä näe itsessään sitä kaikkea kaunista ja sitä valoa ja niitä oikeita talentteja, mitä niillä on. Niin nyt kun mä oon käynyt tämän polun ja mä osaan löytää ne itsestäni, niin mä voin opettaa sen muille. Mä sanoisin oikeasti, että melkein että suurin osa ihmisistä lankeaa siihen kategoriaan. Joo. Ainakin naisista. Joo, kyllä. Ja sit mä soitin mun pomolle ja mä sanoin, että hei, nyt mä haluan muuttaa mun roolia. Ja nämä on nämä syyt ja mä en halua enää tehdä tätä roolia. Mä en ole siinä kauhean hyvä. Sen takia mulla on tää burnout. Ja sit se oli vaan silleen, että mä ymmärrän. Kyllä mä näen, että sun talentit on itse asiassa jossain muualla. Kiitos kun kerroit. Ja sit mä sain muutettua mun roolin. Ja sit mä rupesin tekemään näitä valmennuksia, mediavalmennuksia. Sparraan enemmän ihmisiä. Superisti paljon onnellisempi. Ja sitten lopulta se johti sitten tähän, että mä perustin tämän yrityksen. Niin just. Eli jos sä olisit vaan ollut hiljaa ja siellä niinku katkeroitunut. Niin... Että pomojen vikaan ei tajuu. Nyt mä oon ajautunut burnouttiin, koska ne on niin... Kukaan ei huomaa, miten mahtava mä oon. Mä juurikin katsoin peiliin ja mä näin, että mä olin vuosia, ei tää ollut ainoa työpaikka, mä olin tehnyt tätä vuosia muuallakin. Vähän ajautunut mukamassa aina seuraavaan rooliin, mutta ottamatta oikeasti sitä peiliä kauniiseen käteen ja katsoin, että Marjo, kuka sä oot? Mitä sä oikeasti haluat? Mitä sä oikeasti rehellisesti, mistä mä saan itse energiaa? Mistä mä koen, että musta on eniten hyötyä ja iloa maailmalla? Ja siis toihan on tosi hyvä pointti myöskin se, että silloin kun sä teet jotain sellaista työtä, mistä on myös muille hyötyä, juuri näin. Niin silloin ihminen on kyllä kaikista niin kuin most content. Kyllä, juuri näin. Mä itse olen niin tässä nyt tietenkin tässä hyvinvointivalmentajana huomannut sen, niin se on niin eri fiilis. Joo. Kun vaikka myydä koruja, mitä mä siis teen myös. Joo. Ja se on hauskaa ja näin, mutta aivan eri fiiliksen saa siitä, kun joku sanookin sulle, että hei hitsi, että sä oot auttanut mua, niin se on ei sitä voi sanoa kuvailasta fiilistä. Juuri näin, että on löytänyt tavallaan sen oman paikkansa vaikuttaa. Ja meillä kaikilla on niitä. Ei sen tarvitse olla mitään grandiösiä. Ei sen tarvitse olla silleen, että mä olen joku, tiedätkö, mulla on joku suuri teoria jostain, joka auttaa koko maailmaa selviämään jostain nälänhädästä tai sodista. Tai ei sen tarvitse olla mitään tällaista. Se auttaminen voi olla hyvin mikrotasosta. Se voi olla just, että yksilöä. Yhtäkkiä mä oon huomannut, että mä oon pystynyt auttamaan jotain. Sun kaveria. Jollain mun
kokemuksella, jollain, mistä mä tiedän jotain, missä mä olen itse ollut läsnä siinä kokemuksessa ja mä pystyn sen kautta reflektoimaan ja auttamaan muita. Joo. Ja meillä on kaikilla näitä omassa elämässä. Et kannattaa oikein niin miettiä, että mikä se sun niin tarina on, se sun polku, missä on sellaisia käännekohtia, missä sä huomaat, että hei, näistä voisi olla itse asiassa apua joillekin. Sä et vielä tiedä, ei tää koko polku avaudu heti, et sä vielä tiedä, että välttämättä, että sulle tulee yhtäkkiä niin, oh my god, nyt mä tiedän, mitä se on, miten mä voin auttaa. Älä niin kuin, ei kannata puskea sitä, niin se tulee sieltä. Ja sehän niin kuin, mä näin tosi hyvän quotein yksi päivä, se oli Lewis House, joka mä laitoinkin sen mun Instagramiin, että jos sä et tiedä just nyt, että mihin niin kuin pyrkiä. Juuri näin. Niin sit pyri vaan niin kuin, tekemään itses kanssa töitä ja tekemään susta itsestä sen mahdollisimman parhaan version susta itsestä. Ja sitten siinä prosessissa, niin kyllä se sitten aukeaa. Se lähtee aukeamaan. Kyllä. Että mikä se sun tarkoitus ja mitä sä voit antaa maailmalle. Että mikä se niinku on. Mutta oikein on vähän hähmäinen aina, kun sanot, että ole paras versio itsestäsi. No joo. No mitä se niinku tarkoittaa? Ja mä aina tykkään niinku tarttua näihin tämmöisiin yleisiin niinku kliseisiin. Ja mäkin tietysti käytän niitä, kliseet on silleen hyviä, että ne aina kertoo jotain, mutta se, että mitä se tarkoittaa, että olet paras versio itsestäsi, niin oikeastaan se tarkoittaa just mitä mä tuossa äsken tuon tarinan kautta avasin, on se, että me tiedetään ja tunnistetaan itsessämme ne asiat ja taidot ja kokemukset, joiden pohjalta me voidaan ensinnäkin auttaa jotain muita, auttaa itseämme myöskin ymmärtämään itsemme paremmin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että me tiedetään, että mitkä ne on ne asiat, mitkä oikeasti tekee mut onnelliseksi, antaa mulle tyydytystä, antaa mulle eniten energiaa, kun mä teen niitä asioita. Ja silloin kun me lähdetään siitä, että me tehdään enemmän niitä asioita, mistä me nautitaan, missä missä meillä on se hyvä energia, kun me tehdään niitä, päästä jopa ehkä niin kuin flow-tilaan. Niin mitä enemmän me pystytään tekemään näitä asioita, niin sitä enemmän me voidaan olla se paras versio itsestään. Ei me voida olla paras versio itsestämme, että me tehdään koko ajan sellaisia asioita, mitkä niin kuin lähinnä ottaa pannuun. Joo, ja monethan tekee niin joka päivä. Niin, että siis vaikka nyt kaikki ei pysty muuttamaan kerralla. Mä en sano, että lähde työpaikastasi ja muuta koko elämä, lähde johonkin ashramiin johonkin tai johonkin meditaatioleirille kuukaudeksi. En mä sitä tarkoita. Mutta askel kerrallaan. Pieni askel kerrassa. Tee joka päivä joku semmoinen asia, minkä sä tiedät, että tuottaa sulle sitä hyvää mieltä, hyvää energiaa. Ja katso, mihin se johtaa. Eli ensin keskityt siihen itses kanssa työskentelyyn. Katso peiliin. Lähde tekemään niitä asioita, että ihan aidosti, että mikä on se asia tänään, mitä mä voisin tehdä, mistä mulle tulee se hyvä energia, se mun hyvä fiilis. Onko se lukeminen, onko se lähet kävelylle, joku semmoinen asia, tee niitä enemmän. Ja se on niinku kaiken A ja O. Koska se on sitten, se täydentää se sun kuppia. Ja sit sä pystyt siitä antamaan, koska tyhjästä kupista sä et oikeasti pysty antamaan. Ei, sitten vaan kaikki ottaa pannu ja sitten syyllistät muita siitä, että miksi sulla on sitä, kun tollakin on ja näin. Joo, ja sä oot niinku kärsimätön ihmisten kanssa sun ympärillä, perheen kanssa, ystävien kanssa. Et kyllä se niin on, että jos me voidaan hyvin, niin me pystytään antamaan muille. Mennään tänne jalkakäytävän puolelle. Joo, me ollaan itse asiassa puhuttu tosi kauan. Joo, eli tämmönen näin. Ja sitten mä sanoisin itsensä pienentämisestä vielä sen verran, että mikä auttaa siinä kanssa hyvin. Niin kun sä autat itseäsi, kun sä autat muita. Ja mä tarkoitan tässä sitä, että mitä mäkin lähdin tekemään, kun mä huomasin, että mun ympärillä on paljon itsensä pienentäjiä. Niin mä aloin nostaa heitä. Ennen kuin mä edes nostin itteeni. Eli mä aloin huomioimaan siellä firmassa, että hei, että tässä on vaikka nyt Sanna. Ja Sanna ei uskaltanut ikinä nostaa kättään pystyyn jossain firman kokouksessa, mutta mä tiesin, että se on perehtynyt tähän asiaan ja sillä oli hirveästi tietoa, koska mä olin kysellyt. Joo. Ja sit mä olin, että hei, Sanna, mä itse asiassa juttelin Sannan kanssa. Sannalla oli tästä tosi hyvä idea. Ja Sanna, haluaisit sä esitellä sen? Sitten se oli vähän sinne näin. Ja sitten yhtäkkiä se alkoikin niinku selittää sitä ideaa. Ja sitten kaikki oli, hei, ihan loistava idea. Eli mä aloin tekemään tätä.
Joo. Eli mä niin kuin oikein kiinnitin huomioon, että jos ei ne ihmiset itse uskalla nostaa omaa talenttiaan esiin tai ihania asioita itsestään, niin mä rupesin tekemään sitä. Ja sitten mä niin kuin aina suosittelen, että jos sä et osaa vielä itse tuoda niin kuin itsestäsi tällaisia asioita esiin, niin ala tekemään sitä muille. Ja huomaa, miten ihana reaktio ihmisillä on, kun sä rupeat kiinnittämään heidän vahvuuksiin, heidän hyviin piirteisiin huomioon. Siinä kanssa saat myöskin itsellesi. Ja sitten se oma itseluottamus, itsevarmuus kehittyy siinä, kun sä huomaat, että miten sä pystyt nostamaan muita. Toi on tosi hyvä. Joo, ja make sense. Kyllä. Ja siitä tulee joka kerta hyvä mieli, kun sä oot jollekin toiselle sanot jotain kivaa. Sitä ei tarvitse, jos ei ole vaikka työssä käyvä, niin eihän se tarvitse olla työpaikalla. Se voi olla missä vaan. Se voi olla sun miehelle, vaimolle, lapsille. Niin just. Kaupassa. Joo. Joku nostaa sun rukkasen tai lapsen rukkasen, kun se on pudonnut. Sitä onpa ihanaa. Kiitos hirveästi, että olitpas sä huomaavainen. Joo, niin ja sitten tämmöiset asiat, niin sille tulee heti sanoa, että voi vitsi, että apua, mähän teen tämän jatkossakin. Jos mä huomioon, että joltain on pudonnut jotain, niin eli tällaiset pienet asiat. Joo. No kerros nyt, että lopetellaan pian. Mennään tuolla. Niin. Joo, me ollaan kävelty tässä taas aika hurja matka. Piti kävellä tosi hitaasti, mutta jotenkin se vaan kiihtyy. Niin, sitä vaan lähtee. Me ollaan niin innoissaan. Joo, me ollaan niin innoissaan. Mutta jos vaikka tyyliin 3 vinkkiä itsevarmuuden kasvattamiseen, vai miten se nyt sanotaan oikein, eli niin kuin tämän itsensä pienentämisen lopettamiseen. Nehän on sama asia, eikö se ole? No joo, kyllä. Niin, 3 vinkkiä. Menee niin kuin näin. Kiteytettynä tähän loppuun. No niin, eli itseluottamushan on tekemistä. Eli itseluottamus syntyy siitä, että me tehdään asioita. Se ei synny nyt tässä, valitettavasti nyt kun me tässä näin keskustellaan, niin mä en voi muuttaa sua, tai Minna ei voi muuttaa sua itsevarmemmaksi, vaan se tarkoittaa sitä, että sun pitää itse tehdä niitä asioita. Että me voidaan ohjeistaa ja antaa niinku vinkkejä, mutta kukaan ei pysty tekemään toisesta itsevarmaa, jos hän ei itse tee sitä asiaa, missä hän haluaa olla itsevarma. Eli action. Niin, koska itsevarmuushan sehän liittyy aina siihen käsillä olevaan tekemiseen. Joo. Me voidaan olla itsevarmoja jossain asiassa, vaikka jos sä vaikka laulat kuorossa. Sä tiedät, että sä oot hyvä siinä, sä niinku rakastat kuorolaulua ja aina kun sä menet konserttiin, sulla on itseluottamus. Sä tiedät, että sä osaat se juttu. Mutta sitten taas joku just töissä, vaikka puhuminen tai presentointi tai vaikka vanhemmuus, niin sulla voi olla, sä voit olla uusi äiti. Ja yhtäkkiä silleen, että mulla ei olekaan itseluottamus tässä asiassa, kun mä en ole tehnyt tätä vielä. Niin just. Mutta sitten kun sä teet sitä, niin joka kerta, se aina se nousee ylemmäs. Se itseluottamus kohoaa sitä mukaan, mitä enemmän me tehdään sitä asiaa, missä me halutaan sitä itseluottamusta. Ja siis tähän nimenomaan tulee taas tämä hyvinvointi mukaan siinä, että sitä mä aina sanon, että kaikki nämä hyvinvointitavat, mitä me halutaan oppia terveellisimmille tavoille. Ja niin me halutaan se, että me pystytään sitoutumaan niihin tapoihin. Niin se tulee tekemällä. Kyllä. Että ei sitä kukaan ole yhtäkkiä hyvä siinä. Että no niin, nyt mä XYZ joka päivä. Niin et muuten varmana. Mutta askel askeleelta. Ja siksi myös tämä kävely on niin hyvä. Kun se on niin sillä tavalla sen verran helppo sitoutua siihen. Että kun sä joka päivä teet sen sun askelmäärän, niin sun itseluottamus alkaa niin kuin kasvamaan tällä alueella. Sitten sä pystytkin ottaa siihen jonkun toisenkin tavan vierelle. Kyllä. Kun sä tiedät, että kyllä mä pystyn. Aivan. Tää on juuri näin. Eli kävely, ne kaikki liittyy toisiinsa. Eli just tää, että itseluottamus kasvaa, kun sä teet. Kukaan ei ole syntynyt itse, niin kuin, että sä oot vaan niin kuin, no se nyt on vaan niin. Mennään tähän, niin mä pidän mun kättä tässä. Ja silloin vaan nyt tämä itsevarmuus. Itsevarmuus ei ole mikään niin kuin luonteen piirre. Se on taito. Se on taito ihan siinä samassa kuin mitkä muutkin. Eli sitä voi opetella. Eli ensimmäinen askel on se, tee sitä, missä sä haluat olla, missä sä haluat, että sulla on sitä itsevarmuutta ja itseluottamusta. Tee sitä. Ja sitten toinen on se, että koita olla niinku rehellinen itses kanssa siinä, että mitä sä oikeasti haluat ja miksi sä haluat sitä asiaa, mitä sä haluat. Ja se on se ensimmäinen niin kuin käänteen tekevä oikeastaan siinä, että millä sä voit sen itsensä pienentämisen sitten lopettaa, kun sä vähän tiedät myöskin ja osaat olla rehellisempi itses kanssa. Että itse asiassa, jos mä nyt katson rehellisesti mun elämää, niin mä oon aika kaukana siitä, mitä mä oikeasti haluaisin, että se on. Mutta tää on se ensimmäinen askel.
Eikä se vaan, että mennään vaan eteenpäin ja että ei ole mitään vikaa, kaikki on täydellisesti ja sitten tulee sen joku kauhean niin kuin collapse jossain kohtaa, joku hirveä avioero tai just joku burnout tai joku semmoinen keski-iän kriisi, että sekoon. Tai terveydellisiä juttuja. Ja terveydellisiä juttuja. Just näin, että yrittää katsoa, että onko mä sillä polulla, millä mä haluan olla. Jos ei, niin lähtee tekemään pieniä twiikkauksia. Ei sillä että kaikki sileeksi, räjäytän, lähden Intiaan vuodeksi, jätän perheeni. Ei yleensä toimi. Kannattaa mieluummin tehdä niin sellaisia pieniä asioita. Niin, kun ei toimi hyvinvointimuutosten kanssa. Sinä olet vastuussa. Sinä. Ainoastaan sinä. Ei voi syyttää ketään muuta. Sinä olet itse ajanut itsesi tähän elämäntilanteeseen. That's it. Ja tämä rehellisyys on tärkeää. Ja silloin sä voit sitten katsoa, että okei, no miten mä saisin tästä hitusen paremman? Mikä on se ensimmäinen askel, mitä mä voin tehdä, että siitä tulee hitusen paremmin? No ehkä mä alan syömään vähän paremmin. Ehkä mä alan tekemään vähän kävelyitä. Ehkä mun pitää päästä ulos tuolta kotoa päivittäin, vähän ottaa omaa aikaa. Ihan pieniä asioita. Ja sillä tavalla sä rupeat muuttaa sitten sitä isompaa kuvaa. Koska mitä parempi olo sulla on itsesi kanssa, niin sitä paremmin sitten ne muutkin asiat pikkuhiljaa alkaa löytää niitä uomiaan. Ei me pystytä koko elämää muuttaa yleensä kerralla. Se on mahdotonta. Niin siinä on pienillä askeleilla. Samalla lailla, että jos haluat muuttaa sun terveydentilaa, painoa, yleensä pienet askeleet. Jos sä oot ollut jollain crash dietilla, niin sä tiedät, että se paino tulee kuukauden päästä takaisin. Ei sillä ole mitään järkeä. Pienillä, just tämmöisiä pienillä tweakeillä. Ja sitten kolmas, eli ensimmäinen oli se, että me tehdään niitä asioita, missä me halutaan olla hyviä ja halutaan sitä luottamusta. Sitten toinen on se, että tehdään niitä pieniä twiikkauksia sen sijaan, että rajoitetaan koko pottia ja näin. Niin kolmas voisi ehkä olla se, että ala huomioimaan muissa jos niitä kauniita, ihania asioita. Koska se lisää sitä omaa kiitollisuutta myöskin. Ja me ei puhuttu vielä kiitollisuudesta, mutta kiitollisuus on oikeastaan vähän niin kuin avain kaikkeen tässä. Et mitä enemmän sä voit olla kiitollinen siitä, mitä sulla on, mitkä asiat menee jo hyvin, missä ne pienet asiat, jos sä teet niitä viikkauksia. Sä voit ruveta joka päivä olemaan kiitollinen siitä, että hei, tänään mä onnistuin. Viettään enemmän aikaa vaikka mun lapseni kanssa, mä oon siitä kiitollinen, tänään mä onnistuin. Pistän kynnet. No mä katsoin, että on hienot. Mä oon tosi kade, kun mulla on ihan hirveet. Mulla ei pitkän aikaa ollut. Mulla on niin kiire, mä en ehdi edes kynsiä, tiedätkö, niin kuin käymään laittaa just tää. Sillä, että Marjo, jos sä haluat, että sun kynnet on kivassa kunnossa jouluna, niin nyt vaan otat sieltä kalenterista aikaa ja menet ja puukkaat sen ja menet ja otat ne kynnet. No niin, tämä taas yksi asia, mikä teki minut onnelliseksi, oli se, että mä sain tämän aikaan. Niin tällaisia asioita pistät sinne, otat vastuun niistä pienistä asioista. Eli ja sitten tämä kolmas oli just tämä, että otat sen, alat huomioimaan muissa niitä asioita. Koska se on niin ihana asia, että sä huomioit muissa, nostat muita, annat muille sitä itseluottamusta, lopetat niiden itsensä pienentämisen. Ja mä usein sanon mun ystävillekin, että nyt sä pienennät itseesi. Ja ne on oppinut myös sanoa mulle sen, että Marjo, nyt sä pienennät itseesi, kun mä sitten en mä varmaan vielä ole valmis. Nyt sä pienennät itseesi. Niin sitten kun sä rupeat huomioimaan tätä muissa, niin sitten se nostaa myös itsessä sitä oksitosiini määrää, että sulla tulee sellainen hyvän olon tunne. Ja sitten vielä se ekstra bonus on tämä kiitollisuus. Eli aina kun me nostetaan toisia ihmisiä, niin me huomataan myös samaa, että missä me voidaan itse olla kiitollisia meidän omassa elämässä. Joka ilta kirjoita ylös 3 asiaa, mistä sä oot kiitollinen. Mitä asioita sä oot tänään pystynyt tekemään paremmin kuin eilen? Mä teen ton joka ilta. Mäkin teen. Mutta me keksittiin uusi sanonta. Mikä se oli? Me keksittiin tänään joku. Me puhuttiin näistä kamalista suomalaisista sanonnoista. Kun nämä kamalat kaikki kuka katajaan kurkottaa se kuuseen. Miten se meni? Kuka kuuseen kurkottaa se katajaan kapsahtaa. Niin se. Sitten vaatimattomuus kaunistaa. Tämä oli se. Niin sitten me keksittiin, Mari keksi, että kiitollisuus kaunistaa. Eli sehän ei ole niinku vaatimattomuutta. Sitäkään ei varmaan tarkoiteta siinä kirjaimellisesti sitä vaatimattomuus niin, että se on, ei tässä pukeudu nyt jätesäkkiin, koska se on vaatimatonta. Ja en mene laittamaan niitä kynsiä jouluksi. Olen vaatimaton. Ja rumat ne vaatteella koreilee. Asun rumassa kodissa, koska se on vaatimatonta. Et ei siinä varmaan niinku tätä tarkoiteta. No ei. Vaan enemmän niinku mä kääntäisin sen niin, että kiitollisuus kaunistaa. Koska silloin se on kaunis asia myöskin.
että silloin kun me ollaan kiitollisia, niin me ei voida olla katkeria. Me ei olla katkeria siitä, että tollakin on totea, hyvähän ton on kuin toi ja tolla on sitä ja tolla on tätä. Ei ole syytä, miksi sun elämä ei voisi olla kauniimpi myös. Olla olen kiitollisempi siitä, mitä sulla jo nyt on. Älä vertaa itseesi niihin muihin. Kaikilla on omat ongelmansa. Ihan kaikilla. Ja jos me ollaan kiitollisia siitä, mitä mulla on, miten mä oon onnistunut vaikka kasvattaa mun itseluottamusta niissä asioissa, missä mä haluan kasvattaa itseluottamusta. Joka päivä mä reflektoin takaisin. Onko mä onnistunut paremmin siinä tänään? Onko mä tehnyt niitä asioita, mitkä aidosti tuottaa mulle iloa, onnea, mistä mä saan energiaa? Se on aina hyvä mittari. Mitkä on ne asiat, mistä sä oikeasti saat hyvää energiaa? Niin silloin sä tiedät, että sä oot oikealla polulla. Gut feeling. Nämä, kun joka ilta rupeaa kirjoittamaan ylös, niin se sun elämä kaunistuu ja se kiitollisuus kaunistaa ja tekee sun elämästä parempaa. Tämä oli tosi hyvä. Kiitos Marjo. Kiitos Minna. Tästä mäkin sain paljon ajattelemisen aihetta. Kiitos kun olitte siellä. Onko kellään mitään kysyttävää ennen kuin mun akku loppuu? Niin just. Mä oon todellakin ladannut sitä yön yli. Hei, mutta mun piti sanoa myös se, että jos tässä nyt ryhmässä on jotain, jota aihe vielä kiinnostaa, pistäkää, sä voit linkata mut katsoa mä laitan tähän mä laitan sun Facebookin niin, pistäkää tähän. mulle DM, eli direct message, eli niin kuin henkilökohtainen viesti, koska mä tuun pitään helmikuun alkupuolella sellaisen workshopin tästä niin kuin itseluottamus, itsensä pienentämisenä, ihan ilmaiseksi, niin olette tervetulleita sitten siihen, niin siellä voisit kysyä kysymyksiä lisää ja näin poispäin. Niin mä laitan tuohon ryhmään, sit, kun tämän live-tallenteen kanssa, niin mä laitan siihen. Mut joo. Kiitos. Kiva kun nautitte, kiva kun tykkäsitte. Ihanaa päivää sinne kaikille ja palataan pian. Ihanaa päivää. Moi moi. Hyvää joulun jatkoa. Hei hei.